en oo taas käynnistynyt Fortnitea johonkin viikkoon. Vähän yli. Mä oon pelannut vaan tuota Black Ops 4 ja Red Dead Redemption 2. Niin. Ja Fortnitea ehtinyt yhtään. Mulla on mitään haju taas, mitä kaiken maailman päivityksiä tähän on tullut. Wait a minute! Moro kaikki, se on Joona tulevaisuudesta ja sori, että mun mikki kuulostaa siltä, että mulla olisi koko ajan nuha. Tai mä pitäisin mun nenästä koko ajan kiinni. Se on vaan toi mun headsetin mikki jotenkin superhuono. Mä en tiedä, että miksi mä maksoin 140 euroa tosta mikistä. Toi headset on tosiaan melkein 4 vuotta vanha. Ja mä mietin, että pitäisiköhän mun ostaa uusi headsetti vähän päivittää parempaan, että saisi paremman äänenlaadun mun näihin pelivideoihin. Mä käyttäisin muuten tätä mikkiä, mutta tää mikki ottaa liikaa tota pleikkarin, niinku sitä tuuletin ääntä. Niin sitten headsetin mikki on paljon paremmin, kun se ei yhtään ota sitä niinku pleikkarin tuuletin ääntä, mut joo. Mut jees, mä höpöttelin ihan liikaa, katsotaan saadaanko tässä videossa voitto. Ja tosiaan, tässä on mun kaikki tanssit. Mulla on dance moves, dance moves, dance moves, dance moves, dance moves, ja dance moves. Ja tosiaan viimeksi on solovoiton varmaan huhtikuussa, että tässä on vielä tätä voiton metsästystä. Niin valitan, jos on ruoasta enemmän, en ole pelannut tätä johonkin viikkoon, niin Aimi varmaan ihan päin helvettiä ja kaikki muukin. Istu alas. Tässä on jotain zombeja, mitä mä oon nähnyt videoista. Mitä lie? Joku rakentaa tuo. Tuolla on jotain zombeja. Noita saa jotain luuttia, jotain tämmöstä. Shieldia näköjään kerääntyy kans. Sitten semmonen päivitys kans, että tässä pystyy niinku käyttää glideria tyyliin kun hyppää. What? Mut se on salleen vaan, jos sä ite hyppää, että jos joku pudottaa sut, niin sit se ei toimi. Siis sä niinku tiput. Näittekö? Mulla on 19 HP ja silti pistin sen maihin. Pikku rota. Mä lähden perään. Mulla on 19 HP ja sä et pärjää mulle. Pela on ihan oudosti, nyt mä ymmärrän miten mä en oo kuollut vielä. Ihmettelen, että miten en ole kuollut vielä. Tänne sieltä. Surprise, motherfucker! Ketä se ampu? Tota tuolla. Ei. Mä halusin vaan siihen riftiin, mä... Mihin oikein juoksi? Tänne se uusi auto. Mä en oo pelannut siitä asti, kun tää auto tuli. Ja tapaut silloin, kun tää auto tuli, niin... En mä halunnut... Mitä hitsi? Mitä sä säikyttelet tolleen noin? Vitsi, toi oli kyllä fail. Au. Huh.
Nyt kyllä on hirveä. Nälkäisiä kaikki. Mulla on niinku ainoa asia, mikä mä sen mukaan oli tommonen 18-kuntinen SMG. Oi voi. Yks. Ai no tos! Mitä mä oon elossa? Saat poika surke. Hyvä tästä. Anna kun esitän yhden kysymyksen. Miten helvetissä mä oon vielä elossa? Vieläkin. Mitä mä en kuullut tolle jätkälle? Kuinka huonoja nää kaikki mun vastukset on? Mulla on monta kysymystä nyt. Ja halusin kaikki vastauksen nyt heti. Aha. Luutit tippu sinne. Jokes on you. Miten mä selvisin noin pitkään?